siis mä lyön vaikka vittu vetoa, saatana, että tämä leivänpala perkele oli tuossa rontin kupissa ja nyt se oli tuolla välissä. Missähän se vitun hiiri muuten menee? Varmasti meni hiiri meinaa jos. Vittu kun se voi olla täällä jonkun johtopinun alla. Käyks ne saatanan paskapäät syömäs rontin ruuat perkele nuo hiiret? Häh? Käykö ne muka syömässä rontin ruuat, saatana? Vittu. Ihan selvä kolaus kuuluu. Mistäköhän se oikein kulkee tänne sisälle ja ulos? Saatana, tänne pitää kyllä ruveta järjestelmää nyt. Mitähän niille hiirille, siis hetkinen, siis jos ne leipää tossa syö, niin ei me enää. Meilläkö täällä oli? Jos leipä kerran kelpaa, niin eihän siinä vittu mitään.